kakka. Ei saa kato kiroilla. Niin. Ei saa. Ei, miksei mun GD halua launchia? Se olisi niinku tosi kiva, jos tää halus aueta. Eikä ois. Se olisi olettavaa. Oliver nyt läpästä. Jee! Tuo oli kaikki tomboiden ansiota, by the way. Mä tykkään Se oli femboista. se yksi yritys, jonka mä dedikaattisin tomboille.